Hyvää iltapäivää. Olen Jarmo Eskelinen, Forum Virium Helsingin toimitusjohtaja ja toimin tämän tilaisuuden seremoniamestarina. Eli olemme kokoontuneet tänne tutustumaan pääkaupunkiseudun kaupunkien yhteiseen tiedonjakoalustaan, sen lanseeraustilaisuukseen, niin Helsingin Region InfoShare käynnistyy tänään. Kysymys on siis avoimen tiedon palvelusta, joka lupaa meille uusia palveluinnovaatioita, parempaa tuottavuutta, läpinäkyvyyttä hallintoon ja erityisesti yhteistyötä toimijoiden kesken, josta tämä itse hanke on jo konkreettinen esimerkki. Noin tunnin tilaisuus. Ohjelma on teille jaettu, että tässä läpikäymään. Tarkoitus on lyhyesti kertoa, mistä on kysymys, kuinka palvelu toimii, erityisesti näyttää, kuinka se toimii ja keskustella teidän kanssa, kuulla teiltä kysymyksiä, kommentteja siihen, että kuinka, mitä te odotatte tältä palvelulta. Tämähän on lanseeraustilaisuus ja verkkopalvelun luonteen mukaisesti tästä se alkaa, ei suinkaan päädy. Ja ensimmäiseksi kutsun paikalle kaupunginjohtaja Jussi Fajusen kertomaan, että mistä tässä oikein on kyse. Arvoisat julkistustilaisuuden osanottajat, minulla on suuri ilo ja kunnia meidän tietenkin kaupungin talolla toimivien puolesta, mutta ennen kaikkea meidän kumppaneiden puolesta. Toivottaa teidät kaikki tervetulleeksi tähän julkistamistilaisuuteen. Helsinki Region InfoShare. En tiedä kuka on keksinyt nimen, mutta komealta se kalskahtaa. Kun olemme olleet alkuvaiheesta lähtien mukana hankkeessa, niin tietenkin moneen kertaan pitänyt miettiä myös, että mitä se oikeasti tarkoittaa. Ja mä olen itselleni yrittänyt sellaista ajatusmallia miettiä, että mikä tämä InfoShare on, niin eli jotakuinkin näin, että kun entinen maailma on ollut sellaista, että tieto on ollut valtaa ja sen kautta tiedon panttaaminen on ollut vallan lähde. Ja siitä suoraan johdannainen se, että kun se kenellä tietoa on, se tiedon kätkeköön, joka siis tarkoittaa, että tiedon suhteen keskeistä on, siis vanhassa maailmassa ensisijainen on salaaminen ja poikkeustapaus on avoimuus, niin Helsinki Region InfoShare on täysin päinvastainen lähtökohta. Eli tavallaan niin kuin pyramiidi käännetään toisinpäin, eli se, että lähdetäänkin siitä, että tiedon pitää olla avointa, maksutonta ja käyttäjälähtöistä. En ole mikään tietotekniikan tai uuden maailman asiantuntija, mutta jollain tavalla ymmärrän sitä, että meillä vaan maailma on nyt muuttunut sillä tavalla, että se ei enää ole hierarkkisten järjestelmien maailma, vaan nyt kuningas on se, joka osaa jakaa ja osaa käyttää sitä tietoa. Ja silloin tieto ei tule yhdestä hierarkkisesta tietopankista, vaan se tulee siitä, että osataan tehdä yksi kokonaisuus. Onko alusta nyt oikea sana, sitten te kerrotte sen kohta. Mutta eli tavallaan niin kun kysymys on ihan nyt kaikessa yksinkertaisuudessa siitä, että aivan vanhaan maailmaan nähden niin aivan päinvastainen tapa lähteä tekemään tiedon kautta, tiedon hyödyntämisessä. Lähdetään siitä, että tieto on yhteistä, avointa, maksutonta ja siitä syntyy se tulevaisuuden maailma. Oikeastaan ei sen ihmeempää kuin mitä vannamme kaikki suomalaiseen innovaatiojärjestelmään, jossa yhtenä asiana, että innovaatiot syntyvät kohtaamisista. Niin tämä on ehkä nyt tämmöistä tietojen satunnaisten kohtaamisten maailmaa, mitä Helsingin Region InfoShare edustaa. Mä haluan kiittää erityisesti tässä julkistaisesti tietenkin ensisijaisesti teitä kaikki, jotka olette olleet tekemässä tätä julkistettavaa
Helsinki Region Infrastructure Area, mutta myöskin me hyviä kumppaneita. Eli meillä on Helsingin lisäksi Espoo, Vantaa, Kauniainen kaupungit ollut mukana, Forum Virium Helsinki ja sitten Suomen itsenäisyyden juhlarahasto Sitra. Mutta ennen kaikkea tulevaisuus ratkeaa siitä, että miten me osaamme hyödyntää tätä ja myöskin sillä, että miten me saadaan muita kumppaneita mukaan, valtiovaltaa. Olemme saaneet tukea, rahallista tukea kylläkin valtiovallalta hankkeeseen, mutta että saadaan pantua lumipallon liikkeelle, luotua tästä meidän semmoinen suomalainen, onko se brändi nyt oikea sana, mutta ainakin tämmöinen suomalaisen identiteetin osa ja semmoinen, mistä me voidaan olla ylpeitä. Sen tiedän joka tapauksessa, että erilaisissa kansainvälisissä yhteistyössä kun liittyy, niin nyt olemme hyvin kansainvälisesti kiinnostavan asian äärellä ja oli hienoa, että viime viikolla, vai oliko se toissa viikolla, kun IBM julkisti yli 200 hakijan joukosta 15 maailman kaupunkia, jotka 40 eri maasta, joista nyt sitten Helsinki Region Infose on yhtenä IBM-kumppanina tekemässä tiedon visualisointihanketta, joka toivon mukaan sitten aikanaan tulee myös World Design Capital 2012 hankkeen osaksi. Eli arvoisa monilukuinen yleisö myöskin siellä, jos tuolta yläkerran siellä on erittäin fiksuja ja osaavia koululaisia ollut ottamassa kantaa kaupungin kehittämiseen, niin jos heitäkin on täällä, niin toivotan kaikki tervetulleeksi ja annan puheenvuoron Helsinki Region Infoseri varsinaisille tekijöille ja osaajille ja he kertovat, että mistä siinä oikeasti on kysymys. Tervetuloa kaikille. Infoseerissa tässä vaiheessa siis Helsinki, Espoo, Vantaa ja Kauniainen jakavat ilmaiseksi hyödynnettävässä muodossa ja vapaasti erilaista tietoaineistoa sekä toistensa että nimenomaan kehittäjäyhteisöjen ja yritysten käyttöön, jotka voi sitten käyttää sitä tietoa hyväkseen, kun rakentavat uusia tietopalveluita. Ja kysymys on sillä tavalla taloudellisesti merkittävästä asiasta, että komission alueella 4 vuoden takaisessa laskelmassa niin Euroopan komissio on laskenut, että eurooppalaisen julkisen tiedon markkina-arvo olisi 27 miljardia euroa vuodessa, jos se voitaisiin kaupallisesti hyödyntää. Kysymys on siis potentiaalisesti hyvin suuresta piristysruiskeesta myös yritystoiminnalle. Yritykset, jotka voivat tätä dataa hyödyntää. Mutta miten tämä verkkopalvelu toimii, mitä sieltä löytyy? Palvelun koordinaattori on Helsingin kaupungin tietokeskus ja tästä asiasta meille tulee kertomaan tietokeskuksen johtaja Asta Manninen. Asta, ole hyvä. Käytätkö kapulaminkkiä vai oletko podiumittu? Arvoisat kaupunkien päättäjät, hyvät kutsuvieraat, hyvät tiedon tuottajat, käyttäjät, välittäjät, kehittäjät. Ajattelin ihan lyhyesti kertoa, miten tultiin tähän Helsinki Region Infosharing aivan lyhyesti, että meillä jää pääaika itse tähän palvelun esittelyyn. Kaupunkitietoa on tuotettu pitkään, Helsingissä 100 vuotta, ja kutsun teidät samalla tutustumaan tähän Helsinki-tiedon ja Helsingin kaupungin tietokeskuksen 100-vuotisjuhlanäyttelyyn. Ja Espoossa, Vantaalla, Kauniaisissa on myös pitkään tuotettu kaupunkitietoa, kuten myös kehyskunnissa. Ja tietoyhteistyötä, systemaattista tietoyhteistyötä on tehty runsaat 30 vuotta. Ja siihen on osallistunut myös meidän eri seudulliset organisaatiot peruskuntien lisäksi. Eli summa summarum, tietoa on paljon. Sitä on hyödynnetty, tarvetta on hyödyntää vielä paremmin ja sitten omatuntoa kolkuttaa se, että me ollaan
isoilla voimavaroilla tuotettu paljon tietoa, joka on tänä päivänä vielä potentiaalia. Ja miksi on näin? Näin on siksi, että tietoa tuotetaan hajautetusti ja niin saa tehdä ja voi tehdä. Ja silloin ei ole tähän mennessä keksitty keinoa, kuinka me voidaan nämä hajautetut tietoaineistot ja lähteet avata fiksusti loppukäyttäjälle. Ja paljon on satsattu aineistojen saattamiseksi digitaaliseksi. Mutta digitaalinenkaan ei riitä meidän vaativia loppukäyttäjiä, eikä riitä sille, että päästäisiin tekemään uutta kehittämistoimintaa, liiketoimintaa ja kehittämään myös meidän kunnan palveluja IT-pohjaisesti. Vaan digitaalinen adjektiivista pitää mennä eteenpäin ja avata se tieto aidosti, eli koneluettavasti. Eli meillä on se lähtötilanne oikein inventaarion tehty. Tosi paljon hyvää tietoa, joka kuvaa tätä Helsingin seutua, sen kaupunkeja, kaupunkien osia. Ja se on nyt hajautetusti ja se tieto itse kukin ylläpitää sitä. Ja tiedämme, että tieto elää. Ja tänä päivänä vaatimukset on ajankohtaisesta tiedosta ja se päivittyy tosi tiuhaan. Niin itse asiassa ainoa tapa pysyä ajan tasalla ja olla se todella paras, laadukkain ja tuorein tieto on, että meidät opastetaan ja fiksusti tämän alkuperäisen tietolähteen äärelle. Ja siitä on kysymys tästä Helsinki Region InfoShareissa. Ja me tämän hankkeen toimijat olemme kiitollisia siitä, että pääkaupunkiseudun kaupunginjohtajat olivat rohkeita ja meidän päättäjät, ihan meidän kaupungin hallitukset, rohkeita lähtemään tähän, mistä ei ole esimerkkiä vielä muita tämän tyyppisiä Suomessa, kovin vähän Euroopassa, kauemmaksi pitää mennä. Eli rohkea ja kannustava teko meille tiedon ammattilaisille. Ja nyt kun tämä tieto avataan, niin kyllä se merkitsee työtä meille kaikille tiedon tuottajille, koska faktahan on se, että tietoaineistot, ne ovat vähän niin kuin eri tasolla. Meillä on hienoja, ehyitä, elegantteja tietokantoja, meillä on hyvin strukturoituja tietoaineistoja, mutta meiltä löytyy vielä hyvää tietoa, joka ei ole strukturoitua, joka ei ole siinä fiksuimmassa muodossa esitetty. Ja tätä ominaisuuksien kohottamista, jos vertaa kiinteistömaailmaan, niin tämähän on melkein tietoinfrasta, kun puhutaan niin kuin tämmöistä kiinteistön jalostamiseen verrattavaa. Meidän pitää tämmöistä tehdä. Ja hyvät kuulijat, me Helsingin Region InfoShareissa ollaan päätetty vähän mullistaa tätä tiedon maailmaa ja nyt aidosti avataan nämä tietoaineistot ja määrätietoisesti lisää ja lisää askel askeleelta. Ja tässä mallissa on hyvä se, että kun on saatu alkua, pää auki, loppukäyttäjät pääsevät heti mukaan. Toivotaan teidät kaikki mukaan avoimesti tähän työhön. Tervetuloa ja tervetuloa tekemään yhteistyötä meidän kanssa. Kiitoksia Asta. Nyt voisin kysyä, että onko kysyttävää? Mennään kohta nyrkit saveen katsomaan, että kuinka palvelu toimii, mutta periaatteista olisi kiinnostavaa kuulla, että onko kysyttävä, onko epäilyksiä, mitkä ovat hankkeen riskit. Onko meillä mahdollisuus kysyä kaupunginjohtajalta tai Astalta kerrankin asiasta suoraan? Mä oon aina uhannut, että jos ei kukaan muu kysy, niin minä kysyn. Näin mä ajattelin tälläkin kertaa tehdä. Mä voisin kysyä kenties kaupunginjohtajalta, että kuinka luulet, että tämän kaltaiset ponnistukset muokkaa toimintakulttuuria metropolialueen kaupunkien kesken, että jääkö paraneeko yhteistyö muutenkin kuin, niin kuin yksittäisen hankkeen kautta, että onko tällaisia ilmiöitä nähtävissä
silloin, kun tällaisiin yhteisiin ponnistuksiin lähdetään. Konkreettisella tasolla meillä ja käytännön työssä on nähty, että näin saattaisi tapahtua. Vastaako? No niin. Mä epäilen kyllä, että kaupunginjohtaja Pajunen, että hänellä on toivomus, että mä vastaisin. Mä olen Espoosta herra Pieksut, niin mä vastaan niin, että mä olen aivan varma, että tämä sopii loistavalla tavalla tähän tietoyhteiskuntakehitykseen ja lisää loistavalla tavalla tämmöistä verkostovaista, hyvää, toimivaa yhteistyötä. Ei vaan, mun mielestä tämä on tyypillinen sellainen hanke ja edistys, että kun sitä kysymystä muuten ei kysynyt, niin itse voi kysyä, että miksi tätä ei ole tehty aikaisemmin. No voi olla, että kun 10 vuotta sitten haluttiin oikaista suoraan siihen, että digitalisoidaan kaikki tietoja ja jaetaan se kaikkien käytettäväksi, niin ehkä silloin osaaminen ja infra ei ollut vielä sillä tasolla, että se oli ikään kuin mennyt läpi. Nyt mä luulen, että aika on kypsä, että meillä on työasemia ja meillä on sellaisia, missä ikään kuin omalla työpöydällä voi kaikkia niitä tietoja, mitkä tässä tulee jakoon, niin hyvällä tavalla käyttää. Meillä tulee olemaan erilaisia pilvipalveluita ja erilaisia toimijoita kaupunkien lisäksi. Isoja yrityksiä ja pieniä yrityksiä, toivottavasti pieniä startup-yrityksiä enenemissä määrin, mitkä tulee hyödyntämään näitä tietoja ja tulee varmasti myöskin tarjoamaan valtavasti erilaisia palveluja kustannustehokkaasti kaikille näille metropoliseudun toimijoille. Että se, että meillä on tämmöistä yhteistä pohjaa, niin mä luulen, että se helpottaa ja parantaa sitä kustannusvaikuttavuutta kaikkien osalta. Ja sitten ehkä jos isoon kuvaan vielä menee, kun tämä lähti vähän myöskin niin isosta kuvasta, niin että jos ajattelee, että Suomen tulisi kiilata takaisin tietoyhteiskuntakehityksen kärkeen globaalisti, niin kyllä se sitä tarkoittaa, että meidän erityisen hyviä pitäisi olla tällä metropolialueella. Ja meidän pitäisi päästä ikään kuin hyvällä tavalla eteenpäin. Ja mä luulen, että tämä on niin hyvä esimerkki ja hyvä näyttö myöskin valtion suuntaan, että me ollaan valmiita siihen. Ja tätä askelusta pitää vaan ikään kuin ripeyttää, että jotta saadaan nämä kuntalaisia palvelevat sähköiset palvelut ja toimintatavat ja tiedon jakaminen niin kuin entistä parempaan kuntoon. Mun mielestä tässä on erinomaisen hyvät edellytykset lisätä toimivaa ja hyvää yhteistyötä. Kiitoksia, se oli kattava ja hyvä vastaus. Jos miettii tämän hankkeen positiointia kansallisessa ja kansainvälisessä kentässä, niin on hyvä ehkä epäsuomalaisen tyyliin nyt vähän niin kuin nostaa kissan häntää siinä, että valtioneuvostohan 2,5 viikkoa sitten julkaisi periaatepäätöksen, joka mukaan julkisesti tuotetun tiedon pitäisi pääsääntöisesti olla avointa, vapaasti hyödynnettävissä ja käytettävissä maksutta. Siinä vaiheessa metropolialueen kaupungit olivat tehneet tätä yhteistyötä jo vuoden päivät, eli aloittaneet käytännössä sen 1,5 vuotta aikaisemmin Asta Mannisen seutotietovisiosta rakentamaan yhteistyötä. Ja kansainvälisesti niin Suomi toisaalta oli tässä periaatepäätöksessään toinen eurooppalainen maa, joka sen teki, eli edellinen ja ainoa on ollut Iso-Britannia, joka on sitä käytännössä tehnyt nyt noin 1,5 vuoden ajan, joka seuraa siinä asiassa Yhdysvaltoja, joka on ollut liideri tällä sektorilla. Et me ollaan hienolla tavalla niin kehityksen kärjessä tietoyhteiskunta, hyvin tärkeässä tietoyhteiskuntailmiössä. Ja kärjessä vielä sellaisella tavalla, että kysymys ei ole vain julkilausumista, vaan aidosta tehtävästä työstä konkreettisista palveluista. Mitä tulee tiedon hyödyntämiseen, niin ihan esimerkkinä Helsingin seudun liikenne on avannut liikennetiedon tuonne verkkoon. Aika moni helsinkiläinen käyttää puhelinsovellusta, joka on tällainen puhelimessa toimiva matkaopas. Sitä ei ole HSA tehnyt, se on tämän yksittäinen koodari omaksi hyödykseen ja huvikseen. Ja nyt Android-puhelimille löytyy myös vastaava sovellus, jossa on tullut Android olemaan, ja sen on tehnyt Barcelonan yritys, joka on löytänyt tämän tietosetin netistä rakentanut sovelluksen, ja se on saatavilla Android-kännyköihin. Ja näin se rakentaa yhteistä eurooppalaista markkinapaikkaa, pala palalta, avoimen tiedon lähestymistä. Hyvä. Kysymyksiä tähän hetkeen vielä. No niin, Antti.
Antti Eskola työ- ja elinkeinoministeriöstä. Ylipormestari mainitsi avauspuheessaan, että olisi hyvä saada valtion tietoa tänne mukaan. Kysyisin, onko sitä jo ja mitä tyyppistä valtion tietoa toivoisitte mahdollisimman pian sinne korkein lisäksi? Kuka tietää? Onhan meillä tietysti valtiotietoa jo tällä hetkelläkin, koska me ollaan lähdetty liikkeelle tilastomuotoisesta tiedosta ja suurin osa virallisesta tilastosta on meidän valtion tilastokeskuksen ja muiden organisaatioiden keräämä. Eli on tietoa, jos kehittäjän näkökulmasta voisi kommentoida, niin sen tiedän, että mitä reaaliaikaisempaa dataa ihmisillä on käytettävissä, sitä kiinnostavampaa se on. Eli esimerkiksi Helsingin seudun liikenteen reaaliaikaiset bussien ja rautareitinvaihdon sijaintitieto on erittäin kiinnostavaa tietoa, koska siitä tulee hienoja sovelluksia. Ja samaten voisi ajatella ympäristötietoa, ympäristötilasta tietoja, sensoritietoa, vaan karttatietoa, tämän kaltaisia. Jos saa tästä jatkaa, niin tavallaan ymmärrän asian, että toisaalta tämä on tekniikka, mutta toisaalta tämä on ajattelutapa. Ja niin nythän olemme siis niin sanotun Sixpackin, eli Suomen kuuden suurimman kaupungin kanssa lähteneet ajatuksesta juuri liikkeelle lähdössä, että tätä samaa ajattelua mallia voitaisiin viedä eteenpäin niin, että kun on valtakunnan nämä tietotekniikkahankkeet, onko se ICT vai miten se sanotaan, ja esimerkiksi terveydenhuollon järjestelmiä kun mietitään, niin kaikki ajattelu aina lähtee siitä vanhasta hierarkkisesta mallista, että tehdään yksi pönttö, johon kaikki niin kuin ikään kuin sinne siirretään kaikki olemassa oleva tieto. Tämähän Helsingin Rivitson Infosion ajatus lähtee siitä, että ei ole pakko tietoja yhdistää, niitä pönttöjä ei ole pakko yhdistää luodakseen yhden kokonaisuuden. Ja silloin mä uskon, että tässä on sekä että tämä niin kuin tavoitteena, että käyttäjien määrä lisääntyy, käyttäjät sitten tiedon tuottajat on mahdollisimman paljon mukana, mutta myöskin, että tämä ajattelutapa, että on myös, niin kuin voidaan isojakin kokonaisuuksia hallita tämmöisen verkostomaisen toimintamallin kautta. Et sen takia olen kauhean innostuneesti mukana tässä. Kyllä, niinhän kun internet toimii, se vaikuttaa meille yhdeltä asialta ja tosiasiassa se on satoja tuhansia tietokoneita ripoteltuna pitkin maailmaa ja kukaan ei tiedä, mitä rinteessä tieto tulee koneelle, mutta se tulee. Kiitos. Kollegani Leila Lankinen kertoo, että mitä meillä on, mutta kun saa sanoa toiveen, niin sanonpa sen. Mulla on kahdenlainen toive. Mä toivon, että valtiolla tämä maksuperustelaki uudistetaan oikein reippaasti niin, että se kerran julkisin varoin tuotettu tieto voi tulla tietovirtana meille kuntiinkin maksutta. Ja sitten toiseksi mä toivon, että metropolialueen suuret kaupungit valtiollisessa tietotuotannossa huomioidaan heidän tai niiden ihan omalla arvolla ja että tuotetaan riittävän isoja otoksia meidän isoista kunnista. Koko kunnan keskiarvo sanoo meille tosi vähän, kun taas koko kunnan keskiarvo pienessä kunnassa paljastaa kaiken. Minä haluan, että meidän kaupunginosatasolla on riittävät otokset niin valtion tilastokeskuksen kuin muidenkin tuottamassa tiedossa. Elämä kaupungissa tapahtuu asuinalueilla ja kaupungin osissa ja sitä tietoa me haluamme. Kiitoksia. Pienet aplodit asialla selvästi. Osuja ulos. Hyvä. Vielä kommenttina tähän valtakunnallisuuteen, niin HRIkin on ajateltu toimintana sellaiseksi, että syntyvä datakatalogi on kaupunkien tekemä, kaupunkien tietoa, mutta toimintamalli on avoin. Ja tästä avoimesta toimintamallista meidän visiomme on, että siitä tulee niin hyvä tiedon avaamisen työkalupakki, että muutkin kaupungit ja kunnat sitä innostuvat käyttämään, ja silloin tuloksena on keskenään yhteensopivia datakatalogia. Se on tavallaan niin kuin seuraus siitä, että käytetään yhteensopivia työkaluja, yhteensopivaa alusta. Ei tarvitse tosiaan kavereita purkkeja yhteen, mutta tieto silti toimii yhteen. Ja Tampereen kanssa ollaan nyt jo lähdössä esittelemään heille, että kuinka tämä systeemi toimii. Oliko siellä kommentti? Minä
tulee enemmälle. Eli Marja Pirttivaara Sitrasta meidän yhteistyökumppani hankkeessa. Kiitoksia. Mä olen Marja Pirttivaara Sitrasta ja haluan kiittää sekä omasta puolestani että Sitran puolesta tästä loistavasta hankkeesta ja yhteistyöstä, mitä on kaikin puolin tehty tässä. Tämä on aivan pioneerityötä maailmassa. Ja tämän pioneerityön arvon itse asiassa mä olen konkreettisesti tajunnut tässä viime päivinä, kun on ollut tämä Japanin tilanne päällä. Että mä olen ollut aktiivisesti mukana täällä, kun Japanin suurlähetys, Suomen Japanin suurlähetystön Facebook-sivuilla tuottamassa tietoa, etsimässä tietoa ihmisille, jotka tarvitsee tietoa. Ja kuinka siellä olisin todella kaivattu, että olisi ollut tällaisia tyylireittiopas, että kun on sähkökatkot ja junia on aikataulusta täysin sekaisin, että kun olisi ollut tämmöinen palvelu ja sitten kun etsii tietoa ympäri maailmaa, tuulen liikkeitä ja kaikkea tällaisia, niin nämä mallit, mitä täällä Suomessa tehdään, ne on taatusti aivan ainutlaatuisia maailmassa ja nyt näkee tällaisessa, sanotaan kriisitilanteessa, että miten tätä mallia todella tarvittaisiin ja pikaisesti tässä saada leviämään maailmalle. Kiitos. Kiitoksia. Hyvä esimerkki, koska yksi tietysti tällaisen avoimen tiedon ajatuksen taustalla oleva väittämä, että ei voi tietää, mitä tiedolla pitäisi tehdä. Tiedon käyttötarpeet muuttuu. Kukaan ei olisi voinut tietää, että on merkitystä seurata reaaliaikaisesti vaikkapa tuulen liikkeitä Fukushiman tienoilla vielä 2 viikkoa sitten, mutta nyt siinä olisi tarvetta, jos sellainen sovellus olisi ollut. Ja jos tieto on auki, niin sovelluskehittäjät kehittää nopeasti sovelluksia. HSL-työpajassa 2 päivää sitten, jonne paukkasin paikalle melkein 70 kehittäjää, niin siellä niin paukutettiin 5 kappaletta toimivia sovelluksia yhdessä iltapäivässä helsinkiläistä liikennetiedosta. Että työkalut on muuttuneet sellaiset, että asiat on nopeita. Nyt mennäänpä ohjelmassa eteenpäin, eli nyrkit saveen ja kutsun tänne projektipäälliköt Ville Meloni Forum Helsingistä ja Pekka Vuori Helsingin tietokeskuksesta, jotka ovat käytännössä niitä ihmisiä, jotka tässä on tulessa olleet. Ja niin kuin Ville minulle vastasi, kun muutama päivä sitten kysyi, että kuinka menee, hän vastasi 56 tuntia. Mutta nyt se rullaa ja pelittää. Eli olkaa hyvä. Kiitos. Kokeillaan tätä podiumikkiä. Joo, tosiaan omasta ja Pekka Vuoren puolesta niin kaikille tervetuloa ja ensinnäkin iso kiitos siis vielä kerran hankkeen rahoittajille, mutta kaikille, jotka tässä on reippaan 9 kuukauden aikana tehnyt tätä duunia kädet savessa. Että tämmöinen verkkopalvelun julkistus ja verkkopalvelun tekeminen on yksi näkyvä juttu ja iso osa, mutta kun tässä on taustalla niin paljon muutakin tiedon avaamiseen liittyvää lisenssiehtojen selvittämistä ja niin kuin infrastruktuurin rakentamista ja hirveän paljon sellaista työtä, joka ei välttämättä näy konkreettisesti. Ja iso kiitos siitä tosiaan teille, jotka olette tässä auttanut saamaan tätä hommaa eteenpäin. Ja nyt onkin sitten about reippaan 9 kuukauden puristuksen jälkeen, niin meillä on ensimmäinen lapsi syntynyt. Ja sillä on annettu työnimikin, eli Beetta. Sehän on tämmöisessä IT-jargonissa tällaista, niin kuin tarkoitetaan vielä testausvaiheessa oleva kehitysversio. Ja niin kuin tässä on todettu, niin tekemisen modi on se, että lähdetään tekemään rohkeasti kokeilemaan ja sitten kehitetään palveluja, sisältöjä eteenpäin niin kuin käyttäjälähtöisesti ja oppien. Ja kyse on tosiaan ihan konkreettisesti palvelusta, jonka avulla Helsingin seudulla olevaa julkista tietoa löytyy avoimena datana. Ja siinähän on keskeistä se, että se tieto on ensinnäkin löydettävissä, mutta ei pelkästään se vaan se, että se on saatavilla, ja ennen kaikkea se, että se on hyödynnettävissä. Ja nyt sitten pidemmittä puheitta mennään asiaan, eli tähän verkkopalvelun esittelyyn. Mä vaihdan näistä kalvoista sitten ihan oikeasti tähän selaimeen. Noin. Eli kenties monille tuttu www.hr.fi on päivittynyt, saanut paljon uusia ominaisuuksia. Täältä löytyy edelleen erittäin hyvää
tietoa koko tästä hankkeesta, avoimesta radasta yleensä. Kannattaa käydä tutustumassa. Sitten siellä on paljon tuoreita kirjoituksia, muun muassa hankkeen lakimiehen kertomus, että minkälaista on ollut Penko näitä avoimia lisenssiasioita, sovelluskehittäjän tarinoita avoimesta datasta, muun muassa HSL:n projektipalikon kertomus, että mitä tämä heille merkitsee näin poispäin. Eli storia, jotka tekee tästä konkreettia ja muutkin voi oppia. Sittenhän täällä on keskustelualueita ja meillähän on Facebook-ryhmäkin, jossa on aktiivista porukkaa. Tämä on aika lailla tuttu. Se mikä tänne on tullut uutta, se että tosiaan nyt sitä dataa on tarjolla. Ja tästä etusivulta heti voi hakea dataa, sitten voi klikata yleisimpiä avainsanoja, nähdä, että mikä on viimeisen data, joka on päivitetty tähän palveluun. Ja tässähän taisi, oliko se Marja mainitsi tämän Japanin, mikä on varmaan kaikkien huulilla. Eli mitäs siitä löytyisi? Ollaan kokeilla. Joo, tosiaan niin tässä vaiheessa, kun verkkopalvelua tehdään, niin me ollaan aika, tietysti ollaan varovaisia hieman siinä, ei ole lähdetty ihan ehkä kovin paljon tietoa tekemään, kun on vähän pelkona, että jos me joudutaan pakittamaan ja uudestaan kehittämään, mutta tällaisia perusasioita sinne on viety ja tosiaankin vaikka Japani nyt on kaukana pääkaupunkiseudusta, niin siellä näytti olevan 5 aineistoa, jossa Japania hakusanalla löytyy. Otetaan sieltä nyt vaikka tuota Helsingin väestöäidinkielen ja iän mukaan nimikkeellä oleva aineisto. Katsotaan nämä kaupungin koneiden selaimet, niin joskus saattaa vähän tuon Excelin kanssa jumittaa. Ei se mitään. Tätä nimitetään demo-efektiksi. Kyllä, kyllä. Joo. Tämä on hyvin tyypillinen. Eli mutta idea on tosiaan se, että löytyy yllättäviäkin asioita, kokeillaan vielä uudestaan. Ja otetaanko tuosta nyt sitten vaikka tämä seuraava. Otetaan siitä. Katsotaan, että suostuuko. No nythän se suostui. Kiitos yhteistyöstä. Noin. Avaa sen sinne. Ja mitäs tämä näyttää sitten? No sieltähän tuli tuollainen ihan tavallinen Excel-taulukko, jossa näkyy tuolla rivillä, taitaa olla 533 Japania äidinkielenä puhuvaa asuu viimeisessä väestötilastossa tilaston mukaan Helsingissä. Että kaikki sympatiot heille, että voi sanoa, että yllättävänkin niin kuin monilukuinen joukko. Oikeastaan tässä nyt ei sen kummempaa, että ihan tavallinen Excel-taulukko, mitä jokainen on nähnyt miljoonia kertoja, mutta sen tässä nyt voi sanoa, että oli ehkä uutta, että me päästiin tämän Excel-taulukon sisältä hakemaan sitä tietoa. Eli yksittäinen tieto, mikä oli viety tuonne niin se niin kuin löydettiin tällä hakupalvelulla. Sitten tässä todellakin niin, meillähän on paljon ollaan keskitytty tietysti tätä laidasta laitaan tietoa ja ihmisiä tietysti kiinnostaa omat asuntoalueensa. Otetaan vaikka Lauttasaari hakusanalla, mitä me saadaan sillä tästä palvelusta ulos. Se näkyy olevan työmarkkinoista tietoa, terveyskeskuksen järjestämät palvelut, toimeentulotuen saannista, koulutietoa, koulutusastetta, näkyy olevan asuntohintoja ja niin poispäin. Tämä tieto, mikä tähän nyt on viety, niin on pääosin meidän niin kuin vuosikirjadataa ja ne on tällaisina Excel-taulukoina viety tänne. Olisiko meillä sillä avata juttu? Tässä on vaikka tuo juuri tuo alla oleva. Voidaan katsoa, mitä se näyttää tuo.
tieto. Siellä on näitä koulutusasteen mukaista väestötietoa. Ja niin poispäin, että tätä tämän muotoista, ja tässähän on tietysti keskeinen se, että tämä tiedon löytymisen aspekti ja käyttökelpoisuus on tietysti tärkeä, eli tämänkin muotoinen tieto, vaikka nyt jos puhutaan avoimesta tiedosta, niin se ei välttämättä ole ihan sitä keskiössä olevaa, mutta erittäin niin kuin haettua ja meidän niin kuin tietopalvelussa niin kuin tärkeä aineisto. Tässä on nyt tässä ylärivissä näkyy näitä tällaisia niin kuin, ikään kuin suodatusominaisuuksia, tätä voidaan alueiden mukaan Helsinkiä, Espoota, Kauniasta, Vantaata etsiä. Ja sitten tosiaankin, jos klikkaat tuossa Helsingin seututieto, meillä on noin 39 aineistoa, jossa on niin kuin koko Helsingin seutua koskeva tieto. Me katsotaan vielä tuolta. Esimerkiksi siellä on avainsanatietoja, ja jos sä katsot tähän alas, tämä on aikamoinen määrä. Siinä vasemmalla näkyy työttömyysaste. Ja siellä on tosiaankin niin, tätä meidän kaikkein niin kuin tuoreinta tai siis nopein, useimmin päivittyvää tietoa tässä tämänhetkisessä palvelussa, eli kuukausitietoja työttömyydestä. Sillä voisi varmaan vähän avata tuota sinistä, että miten tätä tietoa voi niin kuin tutkia vielä muutenkin kuin avaamalla sitä. Avaan mielelläni ja mä tiedän, että sulla on sen jälkeen tosi makea esitys tulossa. Klikkaillaan näitä pari Exceliä ja sitten lähdetään vähän katsoa, mitä kaikkea nykyään voi tehdä. Mutta tosiaan keskeinen juttu tässä verkkopalvelussa on se, että näitä tietoaineistoja voi hakea, listata ja sitten ruutu voi klikata näkymän siitä niin kuin tietoaineiston otsikosta ja tarkemmasta kuvauksesta. Ja ajatus on se, että täällä on sitten tietoa siitä, että mistä kohtaa voi ja missä tiedostomuodossa voi ladata sitä dataa. Sitten on lisätietoja, lähde, mistä se data on haettu. Ja tosi keskeisenä juttuna on se, että täällä on eksaktisti kerrottu niin kuin nämä tietoaineiston käyttöehdot. Ja tässä meillä on nyt esimerkkinä tämmöinen kuin HRI-tietoaineiston lisenssinimeä. Meillä olisi ollut toive, me tosiaan ollut tehty paljon työtä. Meidän tavoite olisi saada standardoitua avoimen datan saralla tätä niin kuin lisensointiasiaa, koska se helpottaa tosi paljon loppukäyttäjiä ja myös tiedon tuottajien elämää. Ja me odotellaan tässä, että toi Creative Commons 3.0 Suomi-nimeä, niin tulisi hyväksytys ja voitaisiin lähteä sitä sitten suosittelemaan muillekin. Mutta se ajatus on tosiaan se, että tässä tapauksessa, niin kuin on todettu, niin pääsääntöisesti aineisto, mitä täältä löytyy, niin on tosi vapain käyttöehdoin niin hyödynnettävissä. Keskeinen periaate on se, että nimeää sen tiedon lähteen ja omistaja. Ja muuten sitä voi soveltaa haluamalla tavalla myös kaupallisiin tarkoituksiin. Ja katsotaan, mitä muuta täältä löytyy. Eli täällä on idea se, että ei vaan näytetä, että täällä on tietoa, josta saa, vaan annetaan käyttäjille myös mahdollisuus palautteeseen. Eli juju on se, että kunkin tietoaineiston kohdalla niin voi jättää kommentin sitä koskien, joka näkyy julkisesti kaikille. Tämä on tavallaan vähän keskusteluryhmä. Voi sanoa esimerkiksi, että hei, toi ei nyt toiminut, tai että tämä oli niin tosi hyvä juttu, tai jotain, mitä tahansa siihen liittyy. Sitten täällä on vielä tämmöinen, että näitä voi arvostella. Että tuosta ideana, että kun klikkaa, niin siihen tulee sitten tämmöinen niin kuin arvosteluasteikko 1-5 tähteen ja voi kertoa sen, että oliko tämä data hyödyllistä, oliko se hyvin kuvattua ja yleensä niin kuin käyttökelpoisessa muodossa ja sitten painaa nappia. No ei nyt jostain syystä tuohon ilmesty tällä hetkellä beta kun on. Mutta tähän tulee sitten niin kuin idea on se, että se näkyy julkisena, se arvostelu, ja tietoaineiston yhteydessä näkee, että saako se 1-5 tähteä. Ja sehän on täysin subjektiivinen arvio, mutta se on tosi arvokasta palautetta näille tiedon tuottajille ja omistajille. Ja tämän lisäksi sitten, niin jos aineisto on tosi mielenkiintoinen, niin siitä voi lähteä keskustelemaan. Eli täällä on nappi, aloita uusi keskustelu. Kytkeytyy tähän tietoaineistoon, siellä voisi ruveta käymään keskustelua johonkin mielenkiintoisen aiheeseen liittyen. Ja
joka on lähtenyt tästä tietoaineistosta käsin. Eli tällä tavalla koitetaan huomioida sitä käyttäjäpalautetta ja käyttäjiä. Ja sitten tässä on vielä sellainen, että jos haluaa ottaa suoran yhteyden tähän tietoaineiston tuottajan tai omistajan, niin voi painaa nappia lomakkeen auki ja sieltä lähtee sitten suoraan tietoa sinne eikä näy julkisena mihinkään. Eli on tämä niin suhde syntyy. Eli tämän halusin näyttää tähän väliin, ennen kuin päästään Pekan sitten jatkamaan esityksessä parissa. Joo, hyvä. Että nyt ajattelimme pikkasen esitellä, että miten tätä täällä meidän palvelussa olevaa tietoa voi niin kuin jatkokäsitellä. Ja tämähän on tosiaankin tämä meidän perinteinen tapa, joka on niin kuin, sanotaan 95% tapauksista, kun esitellään, niin se keskeisin ja informatiivisin, että näytetään visuaalinen esitys kuvasta. Ja tässähän nyt on tätä äsken esitellyn tietoaineiston pohjalta tehtyä työttömyysaste pääkaupunkiseudun kunnissa tammikuussa 2000-2011. Ja jos nyt positiivista halutaan kertoa, niin siinä on työttömyys lähtenyt joka kunnassa alaspäin siitä, mitä se oli vuoden takana takaisin tammikuussa. Tähän tilaisuuteen valmistui juuri myöskin toinen vähän monipuolisempi tapa, niin kuin sitten ikään kuin, kun meillä tämä aineisto on niin kuin todella valtavasti täällä ja sitä voidaan niin kuin nyt uusilla välineillä, niillä välineillä, mitä tuolla verkossa on ladattavissa ilmaiseksi käytettävissä, niin lähtee analysoimaan ja me tosiaankin teetettiin täällä Tapio Nurminen eturivissä istuu ja täällä joka tämän meidän esimerkin niin kuin laati. Eikä tarvittu aitien. ei tarvittu. Joo, eli tämä on haettu meidän keskeinen tämä meidän tietovarasto Helsingin seudun aluesarjan tietokanta. On haettu dataa, vähän tehty prosenttilaskua aika kevyesti ja viety tähän niin kuin sovellukseen. Ja siellä on nyt valittu, että katsotaan tätä työllisyyden ja koulutuksen suhdetta. On valittu Helsingin, Espoon, Vantaan suuralueet. Tämä pallo kuvaa aina yhtä suuraluetta. Siellä on koulutusta kuvaava, kuinka suuri osa väestöstä on suorittanut korkea-asteen tutkinnon. Ja tässä kulkee työllisyysaste, kuinka suuri osa työikäisestä käy työssä. Työllisyysaste kasvaa tänne päin. Ja sitten on vielä aika-akseli, joka liikkuu täällä. Eli tässä nyt nähdään, että aika selvä korrelaatio, että mitä korkeampi on alueen keskimääräinen koulutustaso, niin sen niin kuin suurempi osa on sitten myös työssä. Ja tätä voidaan niin kuin tutkia sitten vaikka niin kuin aika perspektiivistä, mitä täällä niin kuin tapahtuu. Mikä se tuolla karkaa, Pekka, tuolla oikealla keltainen? Täällä on tämmöinen vikkelä aviapoliksen suuralue Vantaalla, joka karkasi tänne kaikkein niin kuin korkeimmalle. Siellä on 90% työikäisistä työssä käyviä. Sehän on siellä lentoaseman kupeessa. Ja sitten mun nähdäkseni täällä oli toinen sellainen aika nopea, taisi olla tämä suur Kaukolahti, joka tuolta lähti ihan täältä liikkeelle, niin ehti tänne. Eli ainakin näin visuaalisesti voi sanoa, että pienet on nopeita ja niin poispäin, mutta löytyy sieltä varmasti sekin, että nämä molemmat alueet on sellaisia, missä on nyt 2000-luvulla rakennettu niin kuin paljon ja sinne on muuttanut paljon tuota nuorta työikäistä väestöä. Niin poispäin, niin tällä välineellä tätä voidaan niin kuin
kyllä tosiaan analysoida. Kiitos Pekka. Pointtihan tässä on just se, että näitä työkaluja on jos jonkinlaisia. Ja osa vaatii tietoteknistä osaamista ja osa sujuu helposti melkein maalikolta. Mä ekan kerran tuolla leikin, niin mulla meni semmoinen tunti, mä saan sille visualisointia aikaa. Ja se oli tosiaan niin kuin silleen, silmiä avaava kokemus. Ja idea on just se, että kun se on dataa, se on taulukkoa, se on rakenteista, se on vapaasti hyödynnettäisiä, niin tällaisia voi syntyä ja tällaisia voi tehdä. Et kun siellä ei ole sitä PDF-ää ja perinteistä julkaisua, niin kaikkea tällaista todella mielenkiintoista. Varmasti tullaan näkemään paljon lähitulevaisuudessa. Joo, eli tämä sovellus löytyy meidän sivuilta sieltä ajankohtaista otsikon alalta. Ajankohtaista alta saa jokainen käydä kokeilemassa sitten, mitä sillä niin kuin saisi aikaa. No sitten... Niin, katsottaisiko meitä muuta siellä vielä? Niin, me on puhuttu tilastodatasta tähän asti, mutta meillä on todellakin niin otettu jo jonkinlaisia avauksia myöskin muunkinlaisesta datasta. Ja mä voisin katsoa täältä niin kuin tilastotuottajittain. Meillä on esimerkiksi tämä kaupunkimittausosasto täällä on tuottanut. Sitten täällä on kaupunkikirjasto, Helsingin kaupunki itsessään. Ja sitten täällä on tämä HSN-seudun liikenne. Liikenne on ollut myöskin tuottamassa tähän, tai näitä aineistoja, mitä on tehty, on myöskin tämän meidän verkkopalvelun kautta löydettävissä. Saatiin 4 hakuosumaa ja mä ensimmäisenä oikeastaan ottaisin tämän tärkeän avauksen eli pääkaupunkiseudun aluejakokartat, jota meiltä on oikeastaan jo vuosikausien ajan toivottu. Eli kun meillä on nimenomaan tätä alueittaista tilastotietoa, alueittaista muutakin tietoa tarjottu pitkään. Ja ollut myöskin niin kuin ihan tosiaankin verkon kautta, internetin kautta saatavissa. Niin tässä on todellakin niin, kiitos, ja tosiaankin Helsingin lisäksi Espoon, Vantaan ja Kauniaisten mittausyksiköillä, että on päästy sopimukseen, ja on niin kuin vektorimuotoiset aluejakokartat avoimessa muodossa vapaasti käytettävissä, niin kuin avattu. Ja jolloin voi tehdä sovelluksia esimerkiksi tämmöisen muiden niin avointen työkalujen kartta sovellusten päälle, Google Maps, OpenStreetMap. Vilkaistaanko Pekka? Katsotaanko? Joo. Sulla taitaa Ville olla jotain. On tää muutama kuva. Valmista. Joo, eli siinä on esimerkki. Meillä on KML-muodossa olevaa vektoridataa, ne on kanssa numeroita. Mitä niillä oikein tekee? No jos ajatellaan, että halutaan näyttää vaikka joku tilasto koskien esimerkiksi Lauttasaarta kartalla, niin se on vähän vaikea, että mikä on Lauttasaari? Miten se sinne piirretään? Tosi moni kehittäjä on tullut kysymään, että pitääkö käsin piirtää nämä, mistä nämä niin kuin saa. Ja sitten on kerrottu, että tällaista on tulossa, niin se on ihan mahtavaa, että säästää aikaa, että ei tarvitse öisin piirtää näitä. Että voi, voi nämä saa, ja sitten voi näyttää kartalla. Voi näyttää vaikka väestön muutoksia, voi näyttää tilastodataa tai sitten jotain muita yhdistelmiä. Meilläkin on Virumilla on mainio Stadi TV. Ideahan on se, että Helsinki liittyen voi näyttää videoita verkkopalveluun muiden katseltavaksi. Ja siellä on semmoinen hakutoiminto, että hae vaikka video koskien Töölöötä. Ja minulta on kysytty, tuottajan kysynyt, että miten me sen näytetään siellä. Tämmöisellä se näytetään siellä. Ja kun tämä mätsää siihen tilastodataan, niin pystytään suoraan näyttämään, että aha, tämä tilasto koskee tuota aluetta. Tämä on niin kuin pieni, mutta erittäin tärkeä rakennuspalikka liittyen tähän tämän tyyppiseen dataan. Ja jos katsotaan muita sovellusesimerkkejä tuohon äskeiseen hakuun liittyen, niin yksi oma suosikki on tämä kirjastojen, Helmet-kirjastojen tietokanta, jossa on semmoinen vajaa 700 000 kirjaa, levyä, nuottia. Viime vuonna kirjasto tavasi sen avoimena datana verkkosivulleen. Ja iso mökki
avattuna 2 gigatavun tiedosto, Herra Jumala. Se ei ole mitään, mitä tässä voisi niin kuin näyttää, ettei ihan sillä niin kuin sinänsä niin kuin ihmisestä käsitä. Mutta viime vuonna oli Apps for Finland-kilpailu, mikä on niin kuin sovelluskehittäjille suunnattu kisa, jossa kehitetään uusia ideoita ja sovelluksia avoimella datalla. Ja Jaakko Rajaniminen kaveri sitten hoksasi, että aha, tuommoista on, mitä sillä voisi tehdä. Hakesi sitten älypuhelimelle tämmöisen sovelluksen, joka tekee sitten kännyköistä viivapodin lukijan. Eli jos on kaupassa tai muualla kaverilla mielenkiintoinen kirja, niin se voi kännykällä lukea sen viivakoodin ja se näyttää sen kännykällä kartalla, että missä on lähin kirjasto, mistä se löytyy. Saa sitten lisätietoja. Tämä on musta mainio esimerkki, mitä voi syntyä niin kuin ulkopuolisten tekemänä ihan uusia ideoita. Sitten on tämä, mistä jo Jarmokin puhui, että on HSL:n mobiilikisa käynnissä, mainio rajapinta olemassa. Kehittäjät on kehittänyt sen päälle paljon. Ehkä yksi tunnitoimista on tämä Reitti GPS, Markku Halttosen tekemä, jota hän myy tuolla Applen kaupassa. Mutta se, mikä minusta on erityisen kiinnostavaa tässä omaisessa datassa, on se, että tämä on ihan käytännön esimerkki. Meillä oli tosiaan tupa täynnä keskiviikkona kehittäjiä keskustelemassa tästä OSL-rajapinnasta. Ja mä kävin vähän kertoa HR:stä. Ja sitten siellä tuli yksi niin Aalto-yliopiston opiskelija, koodari, vetää mua hiasta, että hei, et olisiko sulla sitä väestödataa, olisiko sellaista niin kuin ruudukkodataa? Ja mä kysyin, että mitä sä tarkoitat, että tarkoitat sä tilastoruutuja, että vaikka kaupungin asiat, että paljon on ihmisiä. Sanoin, että no joo, että kyllä tämän tyyppistä varmaan voisi löytyä, että siinä on vaan tämä tietosuoja-aspekti, että se ei siellä ole liian tarkkaa. Mutta että löytyy kaupungin asiat jo tuot nyt. Sanoin, että tosi hyvä juttu, että sillä on tarve. Ja sitten mä kysyin, että mihin sä, mitä sä oot tekemässä. Ja se avasi mulle ja näytti. Mun täytyy myöntää, että mä en oikein täysin ymmärrä sitä, että se on kova juttu. Se oli ottanut HSL-rajapinnan. Sitten se oli kartassa, jossa on teitä, ruvennut arvioimaan teiden määrän perusteella paljon on populaatioalueella. Tekee sitten reittioptimointilaskelmia, ruuhkalaskelmia. Yöllä koneet oli jauhannut, se oli rendannut ruudulle, isoi karttoja. Sanoin, että olisi tosi hyvä tämä data, koska sitten ei tarvitsisi laskea teidän perusteella. Miettikää sitä. Ja sitten sen lisäksi vielä, niin se sanoi, että nämä on tosi hyviä, että nyt on nämä vektorit, että nämä KM-tiedostot, että hän voi myös näyttää, että mikä tuo alue on. Että ei katsota pistemäisesti sen datan käyttöä, että joku yksi visualisointi tai yksi juttu, vaan sittenhän alkaa syntyä, kun tätä data saadaan auki ja tehdään nyt yhdistelmiä. Ja yksi juttu johtaa toiseen, sehän on tässä ehkä kaikkein hienointa. Mutta siinä oli verkkopalvelun esittely lyhykäisyydessään ja sovellusesimerkkien kerran. Ja mä vähän kertaisin vielä, mikä tässä nyt olikaan oleellista. Yksi on tämä tiedon löydettävyys. Ei tarvitse käyttää kauheasti aikaa. Googlella ei vielä löydy hakusanalla avoin tieto ja Lauttasaari välttämättä, mitä siellä on. Mutta tuolta HR-verkkopalvelusta löytyy. Saatavuus, että siihen tietoon pääsee käsiksi. Se voi olla monessa eri paikassa eri muodoissa, Excelin rajapintana, JSON, D:nä, näitä kaikkea. Pääsee, että se on saatavilla. Ja sitten tämä hyödynnettävyys, eli se, että lupa käyttää semmoinen lisenssi, semmoiset käyttöehdot. Ja toisekseen, että se on niin kuin järkevässä muodossa. Ja tietenkin täytyy todeta, että tilastoihmiselle tilasto on kiva, mutta jollekin sovelluskehittäjälle, niin se on sit niin kuin, pitää olla tosi eksaktia. Nämä on ne 3 keskeistä asiaa. Ja sitten vielä ennen kuin lopetellaan tätä esitystä, niin sanon tulevaisuudesta, mitä seuraavaksi. Eli uutta dataa on luvassa pian. Tuossa muutamia esimerkkejä. Tosiaan, niin kuin täällä todeta, niin on www.helfi-palvelukartta, mikä on mainio palvelu. Sieltä saa nyt jo niin kuin, Helsingin, Espoon, Vantaan näitä toimipisteitä. Julkisten toimipaikkojen tietoja ulos. Sinne on tulossa rajapinta. Rajapinta ihan kohta, joka tarkoittaa sitä, että sovelluskehittäjät ja muut tahot voi hyödyntää sitä palvelupistorekisterin dataa omissa palveluissa, mikä on ihan mahtava juttu. Ja sitten on tulossa uusia tilastoja. Haluatko vähän Pekka kertoa niistä? Joo, tässä tosiaan kun nyt päästään ikään kuin sinuksi tämän kanssa, että miten näitä kannattaa avata ja kuinka näitä tässä verkkopalvelussa sitten todellakin niin kuin toimii, niin päästään yhteistyöhön
hyvin vahvasti niin kuin naapurikuntien kanssa, Helsinki, Espoo, Vantaa, Kauniainen, jossakin vaiheessa sitten laajemminkin seutua tullaan tosiaankin tämän 14 kunnan kanssa yhteistyö. Katsotaan, minkälaisia tilastoja löytyy. Sitten keskeistä on tietysti nämä meidän palveluhallintokunnat, mitä tietoja, tilastoja meidän terveys, sosiaalipuoli, opetuspuoli, mitä he haluavat niin kuin avata. Eli aika isoja niin kuin kehittämisfoorumeita varmaankin tarvitaan, että mitkä on niitä olennaisia ja oleellisia aineistoja, mitä niin kuin lähdetään tuottamaan. Ja niissähän tietysti on isona asiana se, että päästäisiin myöskin tällaiseen niin kuin seudulliseen ja kuntien väliseen niin kuin harmonisointiin. Mehän on tässä viime aikoina havaittu, että tällainen yhtenäisen seudulliset tiedon tarve on aika niin kuin mittava, mitä nopealla aikataululla ollaan niin kuin tosiaankin jouduttu keräämään. Todennäköisesti tuolta yritys- ja toimipistepuolelta saadaan jotakin aika piankin. Ammattitilastoja on meille jo tilattu ja niitä tutkitaan, että missä määrin niitä avataan. Ja myöskin niin kuin asuntohintatilastoa varmaan myöskin aika pian saadaan tänne. Ja tosiaan niin ihan tuosta ei erityisesti korostettu, mutta mainittakoon se nyt vielä, että tietenkin tästä tietosuojasta näissä tilastoissa ja muissakin aineistoissa tullaan pitämään huoli. Sanotaan, että pääsääntöisesti ihan on sellainen käytäntö ollut meillä, että niin kuin sellaisilta alueilta, millä asuu vähemmän kuin 100 asukasta, niin ei oikeastaan näytetä mitään tilastoja. Et pidetään joku johtotähtenä se, että yksittäistä henkilöä ei pidä voida tunnistaa tästä meidän aineistosta. Joo, kiitos Pekka. Eli keskeisin on se, että lisärataa on luvassa. Totta kai tätä vastasyntynyttä beettaa kehitetään koko ajan toimivammaksi, että kaikenlaiset toiveet ja palautteet otetaan vastaan. Tuolta sivuiltakin löytyy, kehitetään keskusteluryhmiä, ja voi tulla kertoa, että miten tämä kannattaisi kehittää, että ne pitäisi toimia. Mutta tässä samalla, siis fokus on tässä niin tiedon avaamisessa ja ratkaisun tarjoamisessa, mutta siirretään myös vähän sitä fokusta tästä infran luomisesta myös tämän datan käytön edistämiseen, mistä on ollut paljon puhetta. Me koitetaan näyttää esimerkkejä, neuvoa ihmisiä, mistä on kyse, mitä pitää tehdä ja olla mukana järjestämässä tämän tyyppisiä kilpailuja, mitä tässä on mainittu, koska siis se ultimaatin juttuhan on se, että sillä datalla syntyy jotain, mistä käytetään. Ja tähtäin on vuodessa 2012, VDC 2012, Open Helsinki, Embedded Design Life, sopii niin kuin sanottu mainiosti tähän teemaan. Että kiitos vaan kaikille ja verkkopalvelu avoin. Tervetuloa kokeilemaan. Onko kätilöille kysymyksiä tässä vaiheessa? Jos ei, niin toteaisin, että yhden lauseen verran kansainvälisyydestä, miksi täällä on merkitystä, jos vielä toiveita saa esittää, niin toiveena esittäisin, että Helsingin päättäjät Suomessa ja Suomen päättäjät Euroopassa ajaisi tätä avoimen tiedon asiaa. Ja miksi? Siksi, että Eurooppa on valtava markkinapaikka. Mutta itse asiassa Eurooppa toimii aika huonosti valtavana markkinapaikkana, koska Eurooppa on kansallisvaltioiden virtaalinen saaristo. Ja näin ollen niin esimerkiksi matkailupalveluissa jotkut tällaiset Angry Birds-tyyppiset ilmiöt, missä niin kuin on miljoona kappaletta suomalaista tuotetta, tuolla 2 miljoonaa, 10 miljoonaa ladataan, niin on vaikeaa. Mutta yksi tapa, jolla voidaan saada yhtenäistä markkinapaikkaa aikaan. Kuvitelkaapa vaikka, että tuo reitti GPS-oppaan tekijän markkinapaikka olisikin Helsingin liikennetiedon lisäksi, niin Pariisin ja Lontoon ja Rooman liikennetieto olisi avoinna samassa muodossa verkossa vapaasti saatavilla. Silloin meillä ei olisikaan enää yhden hengen pikkuyritystä, joka täällä niin kuin sitä asiaa tekee, vaan merkittävä liikennetietoa jalostava eurooppalainen yritys. Ja sama pätee hyvin suureen määrään tietoa, jonka julkiset toimijat voi avata kehittäjien käyttöön. Ja silloin eurooppalainen markkinapaikka rakentuu itsestään ihmisten toimesta.